mua aika itkettää. Oikeesti? Se on ikinä meidän pettynyt. Janne, ei. Se on mun iso pettynyt, toisen muoto ei. Tää on oikeesti iso pettymys mun elämässä. Oh my god. Tää on oikeesti iso pettymys. Tää maistuu... Tiedättekö silleen... Tuu tänne. Halvin joku tehdä, se on tosi halvan merkin. Suklaajäätelö. Ja tervetuloa kesäkalenterin toisen luuhun pariin. Täällä tänään kanssani on Valtteri. Ja tänään me toteutetaan jotain sellaista, mitä te olette odottaneet erittäin pitkään. Ja hartaasti. Nimittäin. Upeimman, suurimman ja mahtavimman jäätelöiden maisteluvideon. Kyllä, siis... Tätä on toivottu niin paljon, kun me jossain tyyliin keväiden herkkuja maisteluvideoissa videossa mun kanavalla mainittiin, että Janne tekee tällaisen, niin mä oon saanut tasaisesti viestiä, että milloin se tulee, milloin Janne tekee sen. Ja totta kai me haluttiin tehdä se kesäkalenterissa. Ja meillä on niin monta jäätelöä. Tässä on oikeasti varmaan kaikki kesän uutuusjäätelöt, mitä on tullut. Joo, ja musta tuntuu, että tästä tulee paras jäätelöiden maisteluvideo koskaan, koska meillä on parhaat jäätelöt ikinä. Mm-hmm. Niin paljon jännittäviä. Esim. Fazerin maitosuklaa, jäätelö, kolmen kaverin jäätelöitä, lukuisia muita, joten pidä kiinni peruukissasi. Nyt maistellaan. Ihan ekana me otetaan totta kai Ben & Jerry'sin uutuus, eli Netflix and Chill jäätelö. Tää sopii hyvin meidän paitojen väreihin niin tänään. Mä ollaan mietitty, kaikki jäätelöt tulee olemaan sinisiä. Mut mä oon ottanut ihan super paljon, että mä pääsen maistamaan tätä, koska mä en oo vieläkään maistanut, vaikka tää tuli aikaisemmin keväällä. Eli tää on kermajäätelöä sekä maapähkinävoita, kierre suolaisilla ja makeilla pretzelpaloilla ja browniepaloja. Siis toi suorastaan kutsuu mun nimeä. Mä en oo mikään isoin maapähkinävoin ystävä, mutta mä uskon, että tällaisessa jäätelössä se voi olla ihan superhyvä. Kato, siinä on heti tommonen joku pala päällä. Mä haluan kaivaa sen sieltä. Siis Ben & Jerry'sissä se parasta on se, että ne oikeesti laittaa näihin jäätelöihin sitä, mitä ne lupaa. Koska tässä on heti päällä tällainen, jonka mä kaivan tästä. Ei, se oli... Okei, se on tosi iso pala, siitä riittää sullekin, älä huoli. Sä yrität oikein tonkista sieltä. Okei, mä kaivan sen lopulta kokonaan. Ymmärrätkö, että sun pitää oottaa mua? Sä aina syöt ennen. Siis tää maapähkinä tässä, sä et tykkää, koska tässä on aika voimakas. Ei kun mulla kävi eilen jotain mulle avoille. Mulla sattuu joka ikinen purasu. Sulla on tollain, miksi tää voi sanoa? Siis työstä johtuvaa. Mulla on työhyvinvointi nyt vaakalaudalla, kun mä en pysty kunnolla maistelemaan. Älä. Sen takia mä saatan vaikuttaa silleen. Ei innostuneet, koska mä yritän syödä varovasti. Ihan vaan disclaimer. Mutta mitä mieltä sä oot, kun tässä on aika voimakas tää maanvähkinän maku. Onko se liian voimakas? Ei. Mun mielestä on just hyvin. Sitä on, se on vallitseva maku tässä. Mutta mä koen, että se jotenkin istuu tonne ihan super hyvin. Sen takia, että tossa on toi sweet and salty mukana. Noi pretzelpalat, jos mä oikein ymmärrän, koska mä löydän niitä silleen erikseen, on vissiin tollasina muruina tuolla. Mutta en mä tiedä, tää on tosi hyvä. Mä toivon, että sitä browneita olisi vaan vähän lisää, koska siinä oli se yksi pala. Nyt mä en enää löydä sitä. Mä löysin toisen palan, oh my god. Mut siis joo, tässä musta tuntuu, että kun on tottunut just semmosiin Ben & Jerry's jäätelöihin, jossa on tosi paljon just kaikkia tosi... Älä yritä vielä sitä! Sä oot hirvee! Lopeta! Niin yleensä on tottunut, että Ben & Jerry's jäätelöissä yleensä on aina tällaisia palasia. Niin tässä niitä ei oo mitenkään ihan hirveästi, koska tää maapähkinänmakunen jäätelö on tässä vähän niinku se juttu. Mä just muistin, että meillä on ihan sikamonta jäätelöä ja me ollaan syöty puolet tosta kohta. Hyvä. Mitä sä antaisit tälle jäätelölle? No siis toi oli erittäin amerikkalainen jäätelö, koska siinä oli just kaikki sellaisia makuja, mistä yleisesti ottaen Amerikassa tykätään. Vaikka mä en oo mikään maapähkinävoi lover, niin se oli silti mun mielestä hyvää. Mä ehkä toivoisin, että siellä olisi ollut enemmän sitä brownieta ja ehkä niitä pretzelpaloja silleen Ben & Jerry's jäätelöiden tyylisesti oikeesti kunnolla sellaisin niin kuin suolasina paloina. Mutta mä voisin kuvitella ostamani ton jäätelön, koska se oli mun mielestä tosi hyvää niin kun mun peruslemppareiden tilalta välillä, koska mä otan aina vaan 2-3 samaa makua. Niin mä annan 4/5. Mä annan 4/5 kans siitä syystä, että siis voisin toistaa nämä samat perustelut, mutta mun mielestä se olisi ollut 5/5 silloin, jos siinä olisi ollut kans niinku siinä topped jäätelössä, että siinä on sellainen suklaakerros siinä niinku jäätelön päällä.
koska mä tykkään siitä ihan äärettömän paljon. Ja just koska tossa oli kaikki tasaisesti jauhettuna ja siinä oli vaan niitä brownie paloja, se kaipas mun mielestä jotain. Ja mun mielestä se voisi olla esimerkiksi se topped suklaakerros siinä päällä. Ymmärrätkö sä, että sen niiden nimi on topped sen takia, että siinä päällä on se suklaa? Ymmärrän. Niin mutta... ei toi kuulu topped juttuun, se on vaan niissä oleva juttu, se ei ole realistista pyytää sitä tohon. Onpas. Toi olisi voinut tulla sen topped-sarjan alle, koska kyllähän niihin topped-jäätelöihin kuuluu. No sun mielestä joka ikinen jäätelö voisi olla topped. Niin voisi. Sitten meillä on Kingis herkkusuklaamaulla. Eli se on erittäin suklainen yksilö. Kyllä, niin tässä lukee, ole oma itsesi suurella sydämellä. Mm. Siinä on hyvä neuvo tähän päivään. Vau, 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 vau! Se on ihan sulanut. Tää näyttää paskalta. Me käytiin hakemassa äsken tällainen, koska nää kaikki rupes sulaa. Siis jäätelöitten maisteluvideossa siis haastavinta on... Pitäis varmaan yksitellen käydä pakkasessa. No ty... Älä nosta sitä, syödään se lusikalla. Mä just keksin saman, älä yritä esittää sitä. Saat bum, saat Timon, mä oon Bumba. Mä keksin idean, sä varastat sen. Missä se Kingsen keskus on? Mä haluun keskus vaan. No, täällä ei oo. Miks mä oon ikin tajunnut syödä tällaista jäätelöä näin? Mhm. Mm. Se on kyllä yksi rohmu. Tää on todella hyvää, mutta mun mielestä tää suklaa saisi olla vielä suklaisempaa. Terveisin suklaan ystävä. Suklaapäällinen suklaasisuus suklaajäätelö ei. Mun mielestä tää on juuri sopiva. Jos oikeesti haluu tosi suklaisen puikon, tää on se. Mä rakastan Kingiksistä keskustaa. Se on oikeesti se, mikä tekee sen. Kingiksistä sen takia... Kingiksen, kyllä. Tää oli ihan superhyvä. Jos mun pitäisi valita joku Kingis-maku, minkä mä ostaisin, se olisi kyllä tää. Joo, mulla sama, mutta mun mielestä se suklaajäätelö, mikä siinä on, niin olisi voinut olla jollain tapaa... Se ei ihan ollut ihan hirveen mausteinen. Se olisi voinut olla ehkä vähän enemmän niinku suklainen, vähän enemmän kaakaota. Nyt tää oli mun mielestä 4/5. 4/5 sanon mä. Mä tavallaan en tiedä, miksi mä en sanois 5/5, mutta mä oon silleen psyykkäis, mitä hyviä jäätelöä tuolla on tulossa. Niin. Mutta ehkä vaan 5/5, koska en mä niinku tiedä, mitä mä muutaisin tossa. Ja mä ostaisin sitä uudelleen, joten. Sitten on tän videon ensimmäinen kasvipohjainen jäätelö, eli Roar Plant-Based Ice Cream. Ja tää maku on siis kaakaojäätelöä, kaakaobrownie-paloja ja hampun siemeniä. Ja tää on täysin vegaaninen, eikä ole palmuöljyä, niin täällä kerrotaan. Se kuulostaa hyvältä. Plus, tää pakkaus on ihan superhieno. Niin on. Ja mun mielestä näissä siis toi tiikeri, tai mitä se ikinä esittää, onko se leijona? Tiikeri. Niin se, miksi tässä on tällainen logo, niin mun mielestä se liittyy siihen, että nää lahjoittaa johonkin kyllä kissaeläinten. Joo, hyväksi. Save Wild Cats tossa lukee. Joo. Koska ne on niin sukupuuton partailla. Kyllä. Niin mun mielestä tosi kiva ajatus. Että niin voi on tehdä samalla hyvää, kun syö hyvää. Ja tää oli, tää taitaa olla jopa ehkä kallein jäätelö, mikä meillä on. Se oli yli 7 € mun mielestä. Oho, sen olisi sitten parempi olla erittäin hyvää. Mun nää hampun siemenet mua jotenkin silleen jännittää tässä. Joo, tuolla näkyy vähän tollasia pieniä siemeniä. Niin näkyy. Tuoksuu suklaiselle? Niin tuoksuu. Tää tuoksuu tosi suklaiselle. Mm. Mä kyllä huomaan tästä, että tää on kasvipohjainen jäätelö. Joo, mä myös. Tää on tosi paljon kevyempi. Niin on. Kasvipohjaisessa jäätelöissä mun mielestä se koostumus on usein vähän ilmava, mikä mun mielestä maistuu kivalta suussa. Mm. Mut mun mielestä se koostumus, se on edukseen, tiedätkö, semmosissa raikkaissa mauissa, kuten jotkut hedelmät tai marja. Mä en tiedä, että tällaisessa suklaajäätelössä mulla on jotenkin itsellä sellainen fiilis, että sen täytyy olla sellainen supertäyteläinen ja paksu ja raskas. Mm. Tässä jäätelössä toisaalta on ihan hyvää, että tää jäätelö on vähän semmoista kevyempää, koska nyt kun kaivetaan tänne syvemmälle, niin täältä nyt tuli nää browniepalat vastaan. Ja tää on tosi hyvää. Nää browniepalat on niin hyviä, mä en oikeesti kestä. Mitä sä antaisit tälle? Mä tykkään siitä keveydestä. Ja mun mielestä on aina mahtavaa, jos joku tuote on vegaaninen. Noi browniepalat tuolla on superhyvä. Mun mielestä on kiva, että siellä oli oikeesti kaikkea. Ne ei ollut semmosia valtavan isoja paloja tai kimpaleita, mut niitä oli kuitenkin hyvä määrä tuolla. Toi on hintavammalla puolella, mutta sit siinä on myös se hyvän tekeväisyys aspekti, minkä kautta mä sit ymmärrän, että kun ne lahjoittaa, en mä tiedä kuinka paljon yhdestä tollasesta, mut kuitenkin rahaa. En mä tiedä, mä koen, että tossa on niinku kaikki mittarit tsekattuna. Ja mä oon syönyt kasvipohjaisia jäätelöitä, suklaajäätelöitä,
jotka ei oo näin hyviä. Ja mä voisin kuvitella ostavani tän uudestaan, jos mä en haluis ostaa kermajäätelyä tai maidosta tehtyä. Voisin kyllä, voi oikeesti psyykkää antaa hyviä, koska mä en tiedä mitä on tulossa. Mm. Mut kyllä toi mun mielestä menee niinku kriteerien puolelle samalla viivalla kuin toi äskenen, niin kyllä mä annan sille 5/5. Mä antaisin tälle 3/5 sen takia, että koska siitä maistui se kasvipohjaisuus, niin sen takia mä en anna täysiä. Mm. Ne brownie-palat oli todella hyviä siellä. Tää pakkaus on äärettömän kiva ja mä tykkään siitä hyväntekeväisyysnäkökulmasta, mutta tää on myös aika silleen hintava, vaikka toki on just hyvä se hyväntekeväisyysnäkökulma siinä. Mm. Mutta mä haluaisin tietää, että paljon ne lahjoittaa jokaisesta tällaisesta. Niin sä saat mun psyykkää mun numeroa. Ehkä mäkin annan sit 4/5. Ei sä tarvii psyykätä mun numeroa. Mun vaan pelottaa, että mä annan liian hyviä. Niin. Mutta toi oli superhyvä mun mielestä. Mä annan 3/5. Kasvipohjaisella linjalla jatketaan, nimittäin meillä on täällä 3 kaverin tällaiset yksittäiset jäätelöt. Tää on ainoastaan vegaaninen. Ei me jatketakaan millään kasvipohjaisella linjalla. No huksista ei jää. En mä jotenkin ajattelin. En mäkään, mä muistan, että 3 kaverin kaikki jäätelöt on jotenkin vegaanisia, niin vaikka eihän ne oo. Koska mä yleensä syön 3 kaverin jäätelöt silloin, jos mä haluan vegaanisen jäätelön, koska niillä on tosi hyviä vegaanisia jäätelöitä. Niillä on varmaan oikeesti kaikista parhaat. Mutta näitä tuli, mun mielestä olikohan näitä 5 vai 6 uutta makua. Joo. Ja mä valitsin sieltä nyt 3 mun mielestä parhaimmalta kuulostavaa ja vähän erityyppistä makua. Eli meillä on tää vadelma valkosuklaa, minttusuklaa ja mikäs 3. kaveri meillä siellä on? Lilla suklaatryffeli. Maistetaan eka näitä maidosta tehtyjä. Ja sit vika tota... Joo, vegaanista, koska se on kuitenkin eri asia. Niin voinko vaihtaa, koska mä rakastan suklaata? Mun mielestä on ollut kiva nähdä, koska nää on lanseerannut myös Ruotsissa. Niin tosi monet ruotsalaiset vaikuttajat on hehkuttanut. Paitsi arvoa, mikä miinus siinä on. No. Kun sehän ei oo 3 kaveria siellä. Se on Trevenner. Niin nehän luulee, että se on ruotsalainen brändi. Ootko tosissaan? Joo. Ja sehän on... Siis jotkut ruotsalaiset haluaa, että Fazer on ruotsalainen ja sitten... Ne. Ruotsalaiset oikeesti luulee, että ne omistaa kaiken. Nehän sanoo siis Swedish tacos, kun puhutaan ihan samoista torpilloista, mitä täällä syödään. Mm. Ja Swedish pancakes ja kaikkea silleen. Ruotsalaiset, te teette tosi paljon, älä, mutta te ette omista kaikkea. Älä, Kentsäkin on osittain suomalainen. Juu. Okay. Mm. Tässä on ihanan paksu kuori. Älä syö sitä kokonaan vittu. Kun tossa on sisällä tommosia. Joo, sä syöt sitä koko vitun jäätelön. Mä en vielä maistanut niitä edes. Teethän koko jäätelön. Mm, melkein syöty. Tässä oli 1/2 jäljellä. Okei, Valtteri, mitä sä antaisit meidän näille jäätelöille? Siis mun mielestä oli ihan superhyvä. Mä jotenkin tykkään erittäin paljon siitä, miten 3 kaveria on brändätty. Ne ei ollut mitään silleen täysin 110 prosmun lemppareita. Se vadelman valkosukkola oli tosi yllättävän hyvä. Koska mä en yleensä tykkää valkosuklaasta, mutta se oli silti superhyvä, etenkin se jäätelö siellä sisällä. Se oli mun mielestä ihan on jotenkin raikas. Joo, niin mä annan sille, me voidaan antaa 1/2. Mä en halus antaa 3/5, mutta 4, ehkä mä annan 4/5. Joo. Ja sitten se toinen suklaa, niin se oli ihan sika hyvä, mutta se ei ehkä ollut niin kuin mun juttu silleen muuten. Niin sen takia mä annan sille 3/5. Se jotenkin silleen, se tryffeli tai mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se ei ollut silleen niin paljon mun makuun, vaikka se oli silleen ihanan suklainen. Mut mä tykkään myös siitä, että se kuori on semmonen paksu ja oikein silleen rauskuu suussa. Mun mielestä siinä oli tosi hyvä kuori. Vähän niinku minussa. mä antaisin 3/5 sille vadelman valkosuklaajäätelölle, koska en mä tiedä. Se ei vaan, mä en muutenkaan ole mitenkään valkosuklaajäätelöiden ystävä, enkä valkosuklaan muutenkaan, joten se ei vaan vakuuttanut mua. Sitten tää toinen, suklaatryffeli. Mä jotenkin ajattelin, aina jos on tryffeli, niin... Onko se tryffeli? On, suklaatryffeli. Eikö tryffeli ole se, mitä pahkasijat kaivaa? Joo, mutta suklaatryffeli on eri asia. Niin, siitä... Mä aina jotenkin oletan, että se on jotain semmoista supersuklaista ja oikein semmoista paksua ja niin kuin liian suklaista jopa mulle. Mutta toi jäätelö ei todellakaan ollut sitä. Se oli mun mielestä enemmän sen kingiksen tasolla, mitä me maistettiin. Joo. Joten mun mielestä se nimi oli sinänsä hämäävä. Se olisi voinut olla mun mielestä vain joku suklaajäätelö. Mutta siis se oli mun mielestä hyvä, joten mä annan sille 4/5, koska mä olisin lisännyt siihenkin ripauksen lisää suklaata. Sitten me testaan tätä vegaanista, eli minttusuklaa. Ja onks tää minttusuklaa niillä jo niissä
muissakin makuina, niissä purkeissa. Niin mä en muista, mun mielestä, joo. Purkeissa. Oikein rouskuva kuori. Taas ihana, paksu, mehevä, hampaiden välin rouskahtava ja herkullinen kuori. Suklaa maistuu just vähän semmoiselta After Eightiltä. Sain mä sitä jo? Anna se tänne! Nyt mä otan sen. Suklaan sen sisällä mehevää. Mehevä on se sana. Mun mielestä tosi hyvä. Tää on parempi kuin se äskeinen suklaajäätelö. 4/5 period. Eikä maista mun mielestä, että se on vegaaninen. Toi maistuu niin kuin ehkä enemmän kermaiselta kuin se tiikeri jäätelö, mitä me maistettiin. Ootko samaa mieltä? Joo, siis mä tykkään muutenkin kolmen kaverin vegaanisista jäätelöistä. Tiputatko suklaata sun jaloille? Toivottavasti en. Mä tykkään kolmen kaverin vegaanisista jäätelöistä sen takia, että tää jäätelö on yleensä tosi semmoista kuohkeeta. Tuhtii. Joo. Ja siis tää painaa tosi paljon. Niin painaa. Nää on oikeesti erittäin varten otettavia. Se on vielä ihanaa oikeesti, että ne on suomalaisia. Mä en kuitenkaan oo tummasuklaan ystävä. Hyvä kun mä koko ajan sanonut, haluan lisää suklaata, haluan lisää suklaata. Sit kun suklaata tulee lisää tai kaakauta, niin sit mä oon silleen, että tää on liikaa. Mut siis mä en vaan oo silleen tummasuklaan ystävä, joten mä tykkäsin tästä enemmän, jos tässä olisi normisuklaa sellai kerros päällä. Mutta mun täytyy sanoa, että toi on tosi hyvä jäätelö. Mä antaisin silleen 4/5. Suurempi minttuisuus on tässä kuoressa kuin itse jäätelössä, mutta sille ei mun mielestä ole mitään väliä, koska kyllä ne sitten vähän niinku sekoittuu. Eli syö niin kuin minä. Mä yleensä suon aina ensin kuoret ja sitten sisuksen. Sitten meillä on testissä Over Top Gun Vanilla sekä Choco jäätelöt. Mä en ole ikin kuullut tästä. Mä en tiedä, onks tää, muistaaks sä kun oli semmosia jäätelökakkuja? Niin, joo, tää vanillateksti muistuttaa mua siitä, mutta mulla ei mitään hajuu liittyy siis, tää niihin. Mä en oo varma, onks tää sellaisia jäätelöitä, jotka on tuotu takaisin, koska siis nythän tänä vuonna on, musta tuntuu, että etenkin tänä vuonna on sellainen trendi, että tuodaan vanhoja jäätelöitä uudestaan. Joo. Mun mielestä ainakin mehujäissä on vissiin tullut useampikin sellainen, joka on ollut joskus aiemmin. Niin okay. Ne on tullut nyt uudestaan valikoimaan. Ja mä en tiedä, että onko tää nyt sellainen, koska tää pakkaus vähän näyttää vanhanaikaiselta mun silmältä. Joo. Tiedätkö, vähän retro. Siis nää on valtavia. Onko tässä niinku jotain kermavaahtoa päällä? Ei. Mä en tiedä, näyttää ihan kermavaahtoilta. Siis, mun mielestä on ihana, että jäätelö on tän verran. On vaan hyvää suklaa. Mä hetken luulin, että se korjaa sen meidotin alkuun siitä. No heikko, että vaan nyt kuumeni taas. Tää vanilja on aika basic. Tää maistuu vähän siltä. No tää on jotenkin kuohkeaa. Tääkin on tosi super niinku ilmavaisen moussemainen. Mutta se vanilja mikä on plussa. Onko se plussa? No kyllä se mun mielestä maistuu ihan hyvältä, mut tossa on vähän sellaset, tietsä, että olen ollut pakkasessa vibat. Tai silleen totta kai, mut tietsä, välillä se maistuu sille pakastimelle. Siis, joo, tää maistuu vähän kermavaahdolle, joka olisi ollut pakkasessa. Joo, joo, tää on tosi suklainen. Tää on tylsä vaihdetaan. Tää oli mullekaan. Siis toi maistuu siis vanukkaalta. Eiks maistukin vanukas suklaalta? Mun mielestä maistuu ihan jakkijukupalalta. No joo. Kato, muuhun tulee valo. Jos mä kuotan valoa, niin valossa. Sopii. Tää ei mun mielestä oo mitään semmoista superspessua. Jos tykkää tosi tosi suklaisesta ja semmosesta melkeinpä jopa mousse vanukasmaisesta suklaasta, niin tää on your guy. Mutta tää vanilja on tosi lackluster. Tää on tosi semmonen, tää on tosi niinku super tylsä. Ja se ei mun mielestä edes maistu hirveesti vaniljaalta. Se maistuu vaan enemmän kermavahdot, joka on jäädytetty. Joo, eli siis toisaalta kermalle. Siis tää saa sen takia. Se on mun mielestä 1/5. 1/5. Muodon vuoksi saa sen yhden pisteen. Joo, ja tää saa 2/5 just sen takia, että tää on niin pitkä. Mut mä en muuten hirveesti pitänyt tosta. Oikeesti. Mä en näin jotenkin iske yhtään. Mä taas antaisin tälle 4/5 sen takia, koska mä muutenkin rakastan suklaavanukkaita. Niin tää on mun mielestä tosi hyvä. No joo, mä kyllä ymmärrän, sä oot vanukas niin lover. Mä en muutenkaan hirveesti tykkää tuuteista, niin suklaa tuutiksi on mun mielestä tosi hyvä. Mun naurattaa, miten mä oon silleen, tää on 1/5, I fucking hate this bitch, ja sit mä oon tälleen. Sitten meillä on täällä Ingmarin samettisempi omenapiirakka, kermajäätelö, tuutti. Ja messevämpi mustikkapiirakka. Eikä oo messevämpi. On.
Okay. Plus tästä on myös porkkanakakkuja, mä en tiedä onks muitakin, mutta tää on selvästi tää niinku jo pakkausta myöten. Tää pakkaus on mun mielestä tosi kaunis näissä molemmissa. Siis niin on, mä tykkään tästä pakkauksesta. Niin, huomaat sä, että tää on aika perinteistyylinen. Niin tässä on selvästi haettu sitä, ehkä jopa vähän vanhempaa demografista ryhmää. Musta tuntuu. Mm-hmm. Ja I'm all for classics, mikä tulee jäätelöihin. Mutta mun mielestä on ihanaa, että on lähdetty nyt yhdistämään sellaisia oikeesti ehkä jäätelöön parempia makuja. Koska musta tuntuu, että tänä vuonna myös yksi sellainen nouseva jäätelötrendi on ollut se, että koska esimerkiksi viime tai 2 vuotta sitten jäätelöihin yhdistettiin semmosia vähän erikoisia jotain turkinpippuria. Joo. Ja tiedätkö jotain sellaisia niin kuin homejuusta ja tällaisia tosi niin kuin... Niin nyt on niinku tajuttu se silleen, että okei, että on sellaisia niinku hyviä makuja, joita ei ole vielä yhdistetty. Ja just esimerkiksi kaikki syö vaikka moni erilaisia tällaisia piiraita ja leivoksia aina jäätelön kanssa, niin mun mielestä on kiva, että on tuotu tälleen ne yhteen, tiedätkö? Niin on. Mun odotukset on korkealla. Munkin. Mä tykkäsin tosi paljon siitä porkkanakakusta, mutta Janne ei niin hirveästi pitänyt siitä. Omenapiirakka, missä olet? Mä maistan Hennon omenaisen suudelman mun kielellä. Mutta piirakka, where you at? Keissi on kuulkaas niin, että näissä on perinteinen suomalainen ongelma, kato, mistä on me aina tuolla puhutaan. Niin vähän niin kuin jotain tällaista piirakkaa. Niin, en mä oikein tiedä, onko se piirakkaa. Joo, ei. Näillä on vaan annettu joku nimi. Tääkin voisi periaatteessa olla omena vaniljajäätelö. Ja tää voisi olla mustikkajäätelö. Joo, mä en maista tässä. Siis mä kyllä maistan melkein sitä mustikkaa. Täällä pitäisi olla niitä paloja, mä ymmärrän, että se voi olla hankala tehdä tuuttiin. Mut tää on underwhelming. Pakkaus on upea, idea hyvä, mut toteutus ei. Ja tää on se just, miksi et sä antanut niin paljon pisteitä silloin, kun me itse keskenämme maisteltiin sille porkkanakakulle, koska sun mielestä siinä ei ollut tarpeeksi. Mä taas sanoin enemmän, koska porkkanakakun se itse kakkuosuus, ei päällinen, niin se on vähän semmoinen mausteinen ja tämmönen, että se kyllä oli siinä jäätelössä, mutta sitä samaa ei voi toteuttaa näihin ja sen heti huomaa. Näiden rinnalla se porkkanakakkujäätelö oli taivaallista, koska näin maistu siis tyyliin yhtään miltään. Nämä on älyttömän tylsiä. Niin on, ja musta on jotenkin se erikoisesti, että joo, mä ymmärrän, että kyllä tollasella nimellä saa myytyä paljon enemmän jäätelöä. Se, että ihmiset on se vau, että omenapiirakka, mä rakastan omenapiirakkaa ja kukapa ei tyyliin rakastaisi omenapiirakkaa. Niin tosi moni ostaa nämä jäätelöt. Mutta sen jälkeen ne tulee paha mieli, ne pahoittaa niiden mielen ja sitten saattaa olla silleen, että mä en enää koskaan halua syödä ilman jäätelöä sen takia, koska tulee paha mieli. Sitten se voi kääntyä itseään vastaan, joten tollanen... Väärä lupailu on huono. Joo, jos ei. Mä jotain olen oppinut, klikkiotsikot ei kannata. Ei, mä oon, oikeesti mä rakastan pakkausta ja kaikkea, mutta mä en edes anna siitä pisteitä, koska musta tuntuu, että mut on petetty. Joten 1/5. En ostaisi ikinä näitä. Joo, mä annan 1/5 kans sen takia, että pakkausta oli hieno, mutta kaikki muu olikin niinku ei. Seuraavaksi meillä on Kinderin Joy Ice Cream, ja mun mielestä me ollaan ennenkin ollut herkkojen maistelun videossa näitä tällaisia outoja uusia Kinder-tuotteita. Mun mielestä meillä oli toi silloin, kun me oltiin Nykissä. Me tehtiin, olisiko ollut Nykin herkkojen maistelun video? Niin oli. Ja siellä oli tollai. Mutta se ei ollut, oliko se tää sama? Ei mun mielestä. Mun mielestä ei ollut pakaste. Ei ollut pakaste, vaan joku muu, mutta nää on tosi outoja. Mutta on samanlainen. Ja me silloin jo sanottiin siitä, että tää pakkauksen määrä tässä ja on aivan käsittämättä. Siis tää on aivan niinku järkyttävää. Siis tässä on tän verran tää jäätelöä. Joo, ja täällä on joku turha lelu. Delfiini, kato, se sopii väreihin tosi, mutta jotenkin ei. Siis kattokaa tätä. Tää on käsittämätöntä. Se on säälittävä pieni liru. Tai silleen, kun joku ostaa jäätelöä, niin kuka haluaa tän verran jäätelöä? Ja siis tässä on oikeesti 3 lusikallista. Ei maistu Kinderiltä. Sä olit ihan Mun mielestä maistuu. Maistuuko? Etenkin alkumaku. Ehkä ei niin paljon loppumaku, mut kyllä tässä maistuu Kinder. Tässä on ehkä liikaa tuota vaniljasuklaata, sen takia tää ei maistu niin Kinderiltä. Miksi Kinder ei tee sellaista Ben & Jerry'sin muotoista jäätelöä? Tähän tyyliin laittaisin ihan sikan Kinder-suklaata ja Kinder-suklaa päällinen siihen päälle, tiiätkö? Ja sit eikö niitä ole jotain niissä, niissä semmosia Kinder-karkkeja, missä on sitä vaahtoa sisällä, siellä on semmosia vaahtopaloja? Vaikka kuinka hyvää toi jäätelö olisi, tää saa silti 1/5, koska toi pakkaus on disgrace. Siis mä annan tälle 1/5. Mä en tiedä, siis mun mielestä niin kuin kaiken kaikkiaan Kinder on todella
huonosti toteuttanut nämä niiden jäätelöt. Mä sanoisin, että tässä on tähän mennessä paskin jäätelö, mitä niin on maistettu tällä videolla. Ja se tulee olemaan paskin. Niin tulee. Mikä ne ei voi mennä tuonne olemassa valitettavasti. Mä oikeesti tärisen. Mä oon niin Janne on tästä puhunut tästä koko päivän. Premium milk chocolate maitosuklaa jäätelö Fazerilta. Jos ei ole vielä käynyt selväksi, niin rakastan Fazerin maitosuklaata. Se on siis, se on vaan parasta suklaata. Se on sun lempiherkku ikinä. Niin on, se on. Ja itseks varmaan pisimpään ollut mun lempiherkku. No, mutta se on kaikilla. Kukapa ei tykkäisi siitä. Mä odotan tältä paljon, mutta tuntien sen, miten Fazer toteuttaa jäätelöt, voi olla, että tässä on tämä on vaniljajäätelössä on yksi pala suklaata. Siis to be honest, mä en odota liikaa, koska kyseessä on Fazerin tällaiset suklaat. Päällinen ei lupaa hyvää. Pitää lähteä tähän silleen, että kaikki suklaat, kaikki jäätelöt ei ole Ben & Jerry's jäätelöitä. On muunkinlaisia jäätelöitä kuin ne. Ja sit testataan. Ei. Tässä oli pieni vaan semmonen suklaate. Mä luulin. Janne kevyesti pyyhkäs, niin se lähti pois siitä. Siis täällä on vaan siellä rakeita. No ei tää, ei, mä tiesin jo alun perin, että tässä ei ole. Plus jos tää nimi on joku premium, niin tässä on tehty hienostuneempi, tiedätkö? Mä en oo ikinä ollut, mä alkaa itkettää. Oikeesti? Mä en oo ikinä ollut näin pettynyt. Janne ei. Tuo on mun ihan pettymys, olisin mulla tuo itku. Tää on oikeesti iso pettymys mun elämässä. Oh my god. Tää on oikeesti iso pettymys. Tää maistuu, tiedättekö, silleen tänne halvin joku teräs, jonkun tosi halvan merkin suklaajäätelö. Se on tää. Tämmösiä pieniä suklaarakeja täällä. Mieti vaikka ainon suklaajäätelö verrattuna tähän. Paras osuus on noi pienen mikroskooppiset kiteet tuota Fazerin sinistä. Mut muuten tää on silleen oikeesti tosi laimennettua suklaajäätelöä. Tähän ei oo edes kunnon niinku suklaisen väristä, vaan tässä on tosi paljon jotain vaniljaa seassa. Niin on, siis tää on tosi, siis todella laimean makuista. Tää ei maistu edes Fazerin sisällä. Ei niin. Tää on niinku täysin menetetty mahdollisuus. Mä arvasin tän. Mä näin tän. Heti kun mä näin mainoksen noista, mä innostuin, mutta mä sanoin, ai niin. Mulla on nähty tää pätkis. Geisha, Fazerina, mitä kaikki näitä on. Aina sama ongelma, mistä me aina puhutaan, niissä oikeesti pitää olla, ei tarvi olla Ben & Jerry's tyylinen, mutta niissä on pakko olla enemmän sitä. Tässä olisi voinut olla semmoista kunnon, just niinku siinä ainojäätelössä, siinä suklaajäätelössä on kunnon semmoiset kiteet. Siis musta tuntuu, että tässä pakkauksessa kaikessa on haettu sitä, että tässä tulisi joku klassikko. Niin mä en kyllä usko siihen. Toisaalta tää on niin tietysti sellainen tylsä tuote, että tää on se, joka on siellä pakastealtaassa, eikä kukaan huomaa tätä, ja tää on siellä niinku vuosikymmeniä. Maistuu ihan hyvälle, mut ei todellakaan sitä, mitä itse odotti. Jep, plus sä sotki mun paidan suklaaseen todennäköisesti. Se oli joku näistä jäätelöistä, siis mä en sotkenut mun paidan suklaaseen, vaan joku niin suklaajäätelö sotki mun paidan suklaaseen. Suklaakermajäätelöä, maitosuklaapaloja 5%. Se kyllä kertoo sen 5%, että kuinka paljon sitä on. No niin pettynyt. Mutta toi on niin kuin maitosuklaa, toi on tosi maitosuklaa. Sitä on oikeasti enemmän sitä maitoa. Toi olisi voinut olla suklaisempi. Tässä olisi olla maito ja hieman suklaa. Tuossa olisi voinut olla vaikka 15% estä suklaata tai 10%, niin sekin oikeasti veisi jo paljon parempaan suuntaan, mutta toi ei anna tarpeeksi. Ja musta on outo, että sanotaan, että 16% maitosuklaan makuista kastiketta. Onko sitä sitten jossain siellä syvemmällä? Silleen, missä se kastike oli? Mä en löydä kastiketta. Mä kaivan. Onko siellä kastiketta? Ei. Missä se kastike on? Mä annan 0/5, koska tää on isoin huijaus, mitä maailmassa on. Toi kyllä tahraa vähän niinku suklaan nimen. Niillä on kultaa käsissään. Mitä ne tekee? Söhältää kaiken. Se on vähän niinku kulta, josta sä olisit niinku takomassa jotain upeaa korua, mut sit siitä tulisikin vaan joku Valtteri, mitä? Mä ootin sika kauan, mä tunsin, että mulla on tullut ajatus, mä yritin odottaa. Se kaikuu vieläkin, että hän kuuntelee. Et Janne saa sanottu loppu, mitä se puhuu, mut sit se ehti tulla. Sen takia se yhtäkkiä vaan tolleen räjähti mun suusta. Oh my god. Mut joo, 0/5, case closed, period. Trash. Sitten meillä on kaksi Magnumin uutuutta, josta itse asiassa tätä me ollaan jo maistettu.
Minallaan. Mut mä oon tosi innoissani siitä, että päästään maistamaan tätä Magnumin Collection Salted Caramel and Glazed Almonds. Ja tää kuulostaa ihan Jannen jäätelöltä. Niin kuulostaa. Mulla on välissä vähän varmasti vaan niin voisin maistanut totakin, mutta... No, en tiedä. Tykkään tästä väristä, näyttää kivalta. Tää tuoksuu samalta kuin se. Onks nää molemmat joku collection? Rakastan tätä rusahdusta, joka Magnumin jäätelöstä tulee. Eli siis tää on valkosuklaajäätelöä. 4% valkosuklaata. Aa, no kumma, kun ei maistukaan valkosuklaalle. Vadelmakastiketta 8% ja suklaakuorutetta 29%. Okei. Mun mielestä tää päällinen oli silleen, että on luonnostaan tän väristä. Tää päällinen tässä on tosi erikoinen, koska siinä on ne mantelit, jotka on paahdettu tai niinku sokerin kanssa paahdettu glazed, niin se maistuu ihan superhyvältä. Ja sitten tää jäätelö on tosi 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 salted caramel. Maistapa tätä. Siis mä maistan vaan pelkästään tätä jäätelöä tästä sisällä, ja tää oli tosi niinku sellainen... Siis eikö se oikein supertäyteläinen? Joo. Mä oon siis... niinku... Mä oon tai sille tossa jäätelössä on oikeesti makua. Niin on, siis tää on todella hyvää. Mhm. Siis tää pelkkä jäätelö täällä sisällä on sellaista... Se on niin sikatäyteläinen. Että mä voisin syödä pelkästään joo. sitä. Ja sit se päällinenkin on tosi hyvä. Mä annoin tälle silloin, kun mä kuvasin mun vlogille, kun mä maistoin tätä. Mm. 4/5. Mä en tajua miksi. Musta tuntuu, että se oli sen takia, kun me oltiin kävelyllä ja me ei oltu syöty mitään sinä aamuna. Niin sen takia kaikki maistui niin hyvältä. Tää on kaunis, mutta tylsä. Tää on boring. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, että sä just maistoit tätä. No voi olla, koska toi on niin maukas, niin mä tyyli maistan sen vielä, kun mä syön tätä. Mä en tiedä, mitä mä annan nyt tolle sillä. Annais mäkin 4/5. Et. Tyylin 2. Oikeesti. Tai 3. No koska mä olin just sanomassa, että voisin antaa sille 3/5. Koska se on mun mielestä vähän tylsä kuitenkin. Mä annan 2. Mä oon minun. Tää on tylsä. Mun mielestä siinä on kivaa se, että jos ei halua tehdä suklaajäätelöä, niin toi on mun mielestä hyvä vaihtoehto silloin. Mm. Kun taas no sit, joo, jos sä haluat suklaajäätelöä, niin tää on juuri se oikea vaihtoehto, koska mä sanoisin, että tää on paras tikun nokassa oleva jäätelö, jonka mä olen syönyt. Paremmin kuin Classic Kermatoffe. Älä nyt liioittele. Totta. Mm-hmm. Mä olin unohtanut. Classic Kermatoffe, se on oikeesti paras tikussa oleva jäätelö. No sanon ehkä, jos mä en tiedä, on niin semmoista pehmeää täyteläistä, vaan mä haluan vähän jotain niinku semmoista... Pikanttia. Joo, niin sit tää on se valinta. Joo. Mä olin vähän silleen aluksi bored, kun mä näin tän, kun mä olin silleen taas yksi tän tyylinen jäätelö. Mutta tää on tosi spesiaali. 5/5. Mielenkiintoisen jäätelö, mitä me ollaan tänään maistettu. Hyvä pointti, että tää pakkaus on vähän tylsähkö. Mm. Mä ymmärrän, että Magnumilla on tosi sellainen tietty tyyli, mitä ne haluu näihin pakkauksiin. Mutta ehkä tässä olisi voinut olla jotain räjäyttelevämpää, koska sit ajattelee, että tää on taas tällainen yksi niin kun jäätelö, jossa on tällainen suklaakerros, jossa on jotain ihminen antelee jotain rähmämpää. Seuraavaksi meillä on täällä tällainen pirula. Vai onko se pirula? Pirula. Pirula. Tää on kans Nestleä, mutta tää ei todellakaan näytä miltään uudelta. Ei niin, mutta mun mielestä tää on just kans sellainen tuote, mikä on ehkä tuotu uudestaan markkinoille. Okay. Mahdollisesti, en tiedä, koska todennäköisesti tää on ollut varmaan Insillan ennen kuin mä oon syntynyt. Tai mä asuin Kemijärvellä, niin siellä oli 5 eri jäätelömakua kaupassa. Aika oli siellä muutamaa enemmän silloin lapsena, mutta tää on rikki. Oh my god, onpa hienon näköinen. Onpa se pitkä. Sen kuuluis olla tällainen. Mut sillä on käynyt huonosti. Tää on liukas. Ihana, että tässä on nyt joku raikas mehu jää. Mä oikeesti aivan täynnä noit kaikki maitos sun muita jäätelöitä. Ja kaikki kermajäätelöitä. Ihanan raikas. Ja se raikas oikein korostuu nyt. Joo, tässä on vähän semmoista happamuutta, mut mun mielestä on mauton. No mä oikein maista mitään. Se oli se eka, ties kun ekan kerran otti tän suuhun, niin sit se oli silleen makua. Mutta sit toisella kerralla se ei enää maistunut miltään. Mut mulla on tietysti sellainen olo, kun tää on tän mallinen, niin mun tekee mieltä laittaa silleen näin. Teen niin. Tuossa punaisessa ja vihreässä on ainoa semmonen kirpsakka maku, ja tuossa keskellä ei tyyli mitään makua. Totta, nyt kun sanoit. Et joo, tää on silleen ihanan raikas ja mukava. Mut jotenkin on kyllä paljon parempia mehujäitä, esim. Ampparimehujäät niinku markkinoilla. Tää ei oo kyllä mitään erikoista. Paitsi tää muoto on kiva. Ei. Kiva värinen, raikas,
That's it. Siis mä yritin nauttia tästä, mutta... mutta oli tää kiva raikas. Kyllä mä nyt annan tälle, mä annan tälle 1-5, koska tää malli on kiva. Tää oli kivan kokonen. Mistä mä puhun? Tää malli on kiva, tää on kiva. Tää oli kiva raikas. Ekan kerran kun mä otin tää suun, niin tää maistuu. Niin kuin, että siinä oli makua, mutta toisella kerralla mä olin vaan... Joo. Tää ei ihan täyttänyt odotuksia. Tää tuntui kivalta suussa, kun sitä pyörteli. Mutta joo. Seuraavaksi meillä on täällä Suomen jäätelön bananas jäämä. Onks sä koskaan aiemmin maistanut Suomen jäätelön jäätelöitä? Mun on sellaista puhuttu, että me ei ole koskaan näillä videoilla ehkä maistettu. Mä en oo varmaan maistanut, mut mä oon tosi innoissani, koska mulla tulee näistä sellainen laadukas fiilis. Ja sit kun se on suomalaista, niin siitä plussaa. Plus, että tää nimihän tulee siitä, että tässä on kouruokakauppojen kypsistä ja herkullisista ylijäämäbanaaneista valmistettu banaanijäätelö. Siitä tulee toi nimi. Ja mä en olisi muuten ehkä ottanut tätä, koska banaanijäätelö kuulostaa vähän tyyliseltä. Banaanijäätelö on ihan hyvää. Mä syötin sitä jonkun verran lapsena. Yhdessä sellaisessa Rio-paketissa oli banaani. Niin olikin, mutta musta tuntuu, että mä en oo muuten syönyt niinku banaaneja. Näyttää tosi niinku banaaniselta. Ihanaa, just mahtavaa, että tässä kohtaa tätä videota on tällaisia fresh. Ja tää on vegaaninen. Aha. En mä tiennyt. Onpa vegaaninen, laktoista on gluteeniton. Vähän tällai, jotenkin sanoisin... No sorbettimainen? No vähän ehkä sorbettimainen, mutta ei kuitenkaan. Onko se noin hyvää? Se koostumus. Se on lähinnä niin sinne. Pehmeä. Tää on pehmeintä jäätelöä, mitä mä oon koskaan syönyt. Erikoista. Maku on erikoinen. Tää maistuu vähän ehkä jos itse tekis banaanijäätelöä, niin tässä huomaa sille, että tää ei oo mikään sellai einesräjähdys, vaan niin, että tässä on oikeesti banaania. Jos sä tykkäät banaanista, niin sä varmasti tykkäät tästä jäätelöstä. Mä en oo mikään iso banaanin ystävä, mutta mä voisin mieluummin syödä banaania tällä jäätelönä kuin banaanina. Eikä mä annan syömään näitä, koska samalla mä teen hyvää, koska sinne... niin kuin ylijäämäbanaanit ei mene roskiin, vaan ne menee mun suuhun, kun mä syön pakasteesta. Tää ei ehkä on ihan niin herkullista, kun syö tälleen, mutta mä voisin kuvitella tän täydelliseksi kaveriksi jollekin leivonnaisille. Totta! Esimerkiksi kun on se joku banana bread, mitä kaikki tekee, mä en ole ikin tehnyt sitä. Joo. Mutta jos haluu ekstrailla sen kanssa, tämähän voisi sopia tosi hyvin kylkeen. Tai sitten esimerkiksi pirtelöön tämä voisi olla aivan täydellistä. Totta. Et mä koen, että on enemmän semmonen jonkun kanssa syötävä herkku. Että mä en ehkä itse ainakaan söisi tätä tälleen tästä. Mutta ihana muotoilu, ihana ajatus siinä takana, että vähennetään hävikkiä. Mm-hmm. Suomalainen, mistä tulee isoa plussaa. Ja mun mielestä on todella hyvä konsepti. Ja mä haluan ehdottomasti testata enemmän Suomen jäätelön jäätelöt, koska... tää on tosi hyvä startti niin tälle kokemukselle heistä brändinä. Ja vaikka tää ei oo ehkä mikään semmonen, minkä mä miljoona kertaa ostasin uudelleen, niin mä annan tälle silti 4-5, koska mä oon jotenkin impressed tästä kokonaisuudesta. Mutta on aika niinku mielenkiintoista, kuinka jäätelöt on mun mielestä tosi vahvasti mennyt enemmän semmoiseen kestävämpään suuntaan. Oh. Siinäkin mielessä tulee vegaanisia jäätelöitä. Kyllä. Mutta myös siinä mielessä, että jos tulee tällaisia niin kuin hävikki... Sika hyvä idea. Mieti tollanen mansikka. Tai mieti, jos jotain suklaalevyä on mennyt pois. Voisi olla joku sellainen hävikkijäätelöbrändi, joka tekisi näin eri makuja tollaisessa tilanteessa. Fiksu ruoka voisi lanseerata fiksu jäätelö. Niin ne vois. Vaan kaikki sellaiset tuotteet, jotka olisi menossa roskiin, ne laittaisiin jonkun sirkkelin läpi ja sitten pakastaisi sen jälkeen. Silleen. Siinäpä vasta idea. Hyvä idea. Sitten on aika taas kolmen kaverin jäätelö. Ja tää on vegaaninen. Ja tää on marjat ja karamellikeksi. Mikä on karamellikeksi? On mun isoin kysymys, kun... Pitikö sun tarkistaa, että lukee karamellikeksi? Joo. Mä en oo koskaan kuullut sanaa karamellikeksi. Tässä on pieni karamellikeksi. No totta. Laki on täällä. Nää pojat on halunnut koko ajan tänne huoneeseen, kun me kuvataan. Ja Laki on nyt onnekas, kun se livahti tänne. Tuoksu. Laki arvioi. Maku. Millainen maku? Se ei saa siitä oikee. Niin, voi piku vauva. Sitä on ihana värinen. Tosta olisi tullut tehdä jonkun meikkiluukin. Tosta inspiroituneena. Mun meikki näyttää tällä. Mun meikkipohja näyttää tältä ruskealta. Toi vadelma, oliko se vadelma vai mansikka? Maistuu vadelmalta. Se on marjat.
Marjat. No se on tosi sorbettimainen. Mä tykkään siitä tosi paljon. Se on tosi hyvän makusta. Se on kiva, kun se tuo raikkautta ja tasapainoa. Se on tosi voimakas maku. Mm. Lakin mielestä on ainakin hyvä. Lakin mielestä 6/5. Niin kuin kaikki herkut pitäisi se syö. Lakin putsissa, kato. Jossa. Herkku. Lakin tässä, kato. Toi karamellikeksi on silleen, että mikä helvetti se on täällä. Se on siis, mä en osaa sanoa, että mitä se on. Se on yhtä hämmentävä kuin sen nimikin. Se maistuu vähän niin kuin, se ei maistu piparkakkutaikinalta, vaan se maistuu enemmän jotenkin, mä en tiedä johtuuko se siitä banaanijäätelöstä, mun suussa ehkä maistuu edelleen banaani. Mutta siinä on joku sellainen banaaninen vivahde, se maistuu silleen, että se olisi niin kuin jotain, silleen, että jos mä en tietäis, mä vaan saisin lautaselle tällaista jäätelöä, mä olin silleen, hei, onko tämä jäätelö jotenkin pilaantunut? Täällä on jotain tällaista ruskeaa, siis, maistuu myös vähän oudolle. Toi vadelmasorbetti oli paras osa. Mulle ei ehkä ihan avautunut toi karamellikeksi. Ja mä en koskaan pitänyt tosta kookosvaniljamausta, mikä kolmella kaverilla on joissain niissä noissa vegaanisissa jäätelöissä. Toi ei kyllä oo mun suosikki. Jos tässä olisi poistunut sen karamellikeksin, tää voisi olla vaikka joku kesän marjat jäätelö, mikä olisi mun mielestä silleen ihan okaa. Toi karamellikeksi, mä yleensä tykkään kaikista tällaista keksijutusta ja tällaista sokerisesta jäätelöä. Se oli jotenkin ihan tahmeen. Joo, se oli tosi oudon makuista. Mä olin vaan silleen hämmentävä, että mitä tää on. Mä en vihaa tätä, mutta... Mä annan 2/5, koska jos sit poistaisi se ton karamellikeksi... Se olisi jo paljon parempi. Niin se olisi jo paljon parempi, ja sit tän nimi voisi olla, että kesän marja. Niin tos ihanan marjaisa. Sitten jos vaikka tekisi jonkun pienen suklaakaapin, mitä voisi laittaa siihen sivuun. Kyllä, mutta joo, ylipäänsä kun siellä on se kookos, niin siinä vaiheessa menee heti mulla 1/2/5 kategoria, joten 2/5. Viimeiseksi me säästettiin semmonen erittäin mielenkiintoinen jäätelö. Kyllä, tää on todella erikoinen. Tää on myös vegaaninen. Eli täällä on härtelö. Tää ei oo jäätelö, vaan tää on härtelö. Ja härtelö nimi tulee siitä, että tämä on kasvipohjainen jäätelöinnovaatio, jossa on siis... Härkäpapua. Härkäpapua. Tämä on härkäpapujäätelö, suklaa, ja ensimmäisenä ainesosana on härkäpapupohja. Tosi söpö toi pakkaus. On söpö, kun siinä on tommosia pieniä vihreitä papuja. Eli jos sä oot syönyt härkistä, joka on siis vähän sellaista jauhelihaa muistuttavaa, niin ei tarvitse pelätä, että täällä on sellaisia paloja. Koska... Hyi, tässä Jannen huuliöljyssä maailman pisin karva, kato. Musta tuli varmaan lakista äsken. Oh. Vaan tässä on käytetty härkäpapujauhoja. Musta härkäpapu on mun mielestä todella erikoinen niin kuin ylipäätänsä nimenä, koska tuleeko sunkin mieleen aina härkä, joka on pienen pavun kokoinen? Mulla tulee. Seuraavaksi maistetaan. Okay. Väri, jos vertaa vaikka siihen Fazerin maitosuklaajäätelöön. Jo paljon parempi. Niin, paljon parempi väri. No se tuoksuu vähän papuisalta. No en mä tiedä. Oikein pieni papupipa ja poppana. Okei, tää tuntuu niinku tietysti tällaiset vähän vanukkaiselta tää koostumus. Tosi täyteläisen olonen. Ei ollenkaan ilmava, ainakin tollen kun ottaa... Siis koostumus on tosi täyteläinen. Onko? Okei, eli tää on niinku nyt innovaatio kasvijäätelöiden parissa. Oho. Tosi suklainen. Ymmärrätkö sä nyt, mitä mä tarkoitan sillä, kun mä haluaisin, että suklaajäätelö olisi suklaista. Tällaista suklaajäätelön pitää olla. Ja mua jotenkin järkyttää se, että tää on vegaanista, koska sitä ei todellakaan uskois. Ei niin, tää on oikeesti, tää maistuu tyyliin täyteläisemmältä kuin mikään maitosuklaa, mitä me ollaan tässä maistettu silleen, että se oikeesti niinku valtaa sun suun ja kielen. Että musta tuntuu, että mun on semmonen vaalea pieni söpö elefantti mun kielellä tanssimassa. Ton värinen elefantti. Jonka nimi on härtelö. Lilla härtelö. Mä en oo sellainen ihminen, joka tykkää syödä tällaista samanlaista, niin kuin, että se koostumus on kokonaan jotain tiettyä makua. Joo, mä ymmärrän kyllä. Mun mielestä on tylsää. Mä tykkään syödä jotain juttuja, mitä mä voin vähän kaivella tuolta tuolta. Silleen, mä oon samanlainen. Haluan vähän jotain pieniä taikinapalleroita sieltä. Mä olen sellainen ihminen, joten siksi tää ei oo mun jäätelö. Se on esimerkiksi sen tiikerijäätelön plussa, kun siinä on kaikkea niin kuin... seassa. Plus joku voi tykkää ilmavammasta koostumuksesta, mutta tää on ihan sika täyteläinen. Ja tää on just kans semmonen, totta kai monet varmaan syö tätä ihan pelkälteen. Mutta tää menis just joidenkin esimerkiksi leivonnaisten tai... Joo, tai silleen, että jos ostaa useampaa jäätelöä ja tykkää tehdä niistä sellaset niin kun, silleen, että jos on vaikka joku kaveriporukka, niin sitten tää sopii hyvin sellaiseen, että sit siinä on suklaajäätelö, niin suosittelen ehdottomasti tätä. Siis mä oon tosi iloinen siitä, miten sairaan hyviä kasvipohjaisia jäätelöitä on. Onkohan tämäkin suomalainen?
Siis mun mielestä joo. Siis mun mielestä on siisti, niinku hyvä Suomi, koska tällaiset menee vielä maailmalle. 5/5. 5/5. Testatkaa ehdottomasti. Noista kaikista jäätelöistä, mitä me maistettiin tällä videolla, niin mikä oli sun suosikki? Mikä on tän kesän paras uutuusjäätelö? No siis ehdottomasti toi äskeinen härtelö. Joo. Todella hyvä. Ja toinen, minkä haluan nostaa esille, niin on se Magnumin Salted Caramel Glazed Almonds räjähdys, koska se oli mielettömän hyvä. Ja mä huomaan, että nyt ei ollut mitenkään ihan super paljon sellaisia todella raikkaita makuja kesälle, vaan enemmän tollasia aika täyteläisiä, tosi paljon suklaata muun muassa. Mut se ei haittaa mua ollenkaan. No ei, ei varmasti. Mut joo, mulla kans mun suosikki oli se Magnumin jäätelö. Mm-hmm. Se oli niin taivaallista ja niin paras jäätelö, mitä mä oon vähän aikaa maistanut. Täytyy kyllä antaa Ben & Jerry'sille kans pisteet, se oli mun mielestä kans hyvä. Totta. Ja sitten kolmas on toi härtelö. Kyllä. Toi olis mun top kolmonen. Joo. Totta, Ben & Jerry's. Mulla on kans sama. Mulla on samat suosikit. Joo. On tänään samalla mun mielestä. Mä oon kerrankin varmaan samaa mieltä näin videon parhaista herkuista. Mut kommentoikaa tonne alas, että ootteko te maistanut? Varmasti ootte maistanut moni noista. Niin laittakaa vaikka teinkin oma 1/0/5-5/5. Omat semmonen vaikka listaus kaikista noista, mitä te olette maistanut. Ja jos te haluatte, niin voitte vaikka parilla sanalla avata, että miksi te annatte sen arvosanan. Niin arvostellaan näitä yhdessä. Kyllä, todellakin. Ja jos te tykkäätte mun ja Valtterin herkkojen maisteluvideoista, niin muistakaa pistää tälle videolle peukut pystöön. Ja jos te ette tykännyt tästä mun kesäkalenterista tähän mennessä, okei, tää on vasta toinen luukku. Mut jos te ette tykännyt, niin tilatkaa mun kanava niin, ette missaa tulevia 8 luukkua. Juuri näin. Me nähdään sitten ensi luukussa. Se on moi moi! Moi, moi.